Joo, sehän on torstaaki. Tuossa on presidentti Black Label. Tuommoista kahvia ostin testiin ja katsellaan sitä sitten myöhemmin, tuleeko sitä testattua. Jaha, Black Morse, kuka siellä? Tahvo Tahveli. Nyt pitää tosiaan lähteä käymään. Mulla on se pöyvä. Minä tuossa kävin aikaisemmin. Pöyvän vaihto on ollut siinä kirpputorilla. Minä siirtämässä ne tavarat toisen pöytään. Nyt sillä on se rekki tosiaan. Tuosta lähtöä heti. Vaikka minkä näköistä on kuule takkia. Kuule sieltä löytyy karvakaulus. Vittu kuule takkia ja kaikenlaista. Ja pilottitakkia. Siinä on. Alpa Industri pilottitakkia löytyy vihreänä ja punaisena ja kaikkea tämmösiä. Joo, körrytelläänpä sitten kohti kylää. Tässä on tänne vaikka mitään tekemistä. Sitten saattaa tulla toinen video tänne. Missä järjestetään? No varmaan tämä video tullut sitten ensin, mutta todennäköisesti tullaan sitten Masterchefiäkin kotun keittiöstä. Mitä siellä tänään valmistetaan? Se selviää sitten myöhemmin. Tosiaan se on 4 viikolta niin 560 oli nyt se kokonaismyynti sillä pelkällä pöydällä ja nyt tullaan sitten pöytä ja plus rekki, vuoterekki, niin katsotaan paljonko sillä suolahtaa. Ja 560 ja mitä mulla meni niihin, paljonko minä ostin tavaroita, niin siitä vähennetään sitten niin 54 €. Niin jääpä siitä sitten voittoon hyvin. Ihan hyvin, että tämän päivän myynti on tosiaan, mitä nyt on sitä edellisestä pöydästä viimeisten 21 €. Se viimeinen se on siitä pöydästä. Ja nyt pitää käydä tuossa kirjakaapassa, niin minun pitää teeppiä hakki, kun minä sitten hinnoittelen tuossa noita tuotteita samalla, kun minä tuohon aatolle menen sitten tuossa hinnoittelen ne ja vetelen siitä rekkiin tavarat. Näin. Käydään kirjakaupassa. Saapkohan teillä kuvat? No se selviää kohta. Minähän en ruppe yleensä se, jos sä kieltää kuvumisen, niin vien tämän vaan. Sitten ei kuvata. Katoot. Tuommoista teippiä otettiin. Terve. Semmoista teippiä. Mitä? Semmoista. Joo. Kiitos. 295. Kiitos. Kuittia. Ei, entä. Kiitos. Tehdään se melkein on sitten tuossa, että ei noita ihmisiä kuvu. Tai itse asiassa niin saa ihmisiäkin kuvata julkisella paikalla, mutta se julkaisu on sitten eri asia. Mieluummin se pitää pärstäpärkki nähdä siellä. Joo, täällä on tämä uusi pöytä nyt. Tuossa on tuossa on tuo pikkukello. Mun ei voisi miettiä, että maksaako kukka euroa tämmöistä pikkukellosta, niin kyllä maksaa. Näissä maksu. Nämä ei ole tuossa niin arvokka, että nämä on messinkiä. Niin, nuista maksoi tähän 1 €. Sitten tuosta, jos on pikkusen isompi, siitä sopii 2. Jos on ihan isolla, saattaa saada 10, niin 20. Tuossa on näköjään jäänyt pärekoriittiin lähtenyt. Minun pitää ottaa hakke uudestaan rahaa. Siitä on kaikki 3 pärekoria nyt on mennyt. Saatana. Ja tiellä puolella on nyt tämä rekki.
Siellä on tosi hienompi nouttitakkia, löytyy tuoveristä. Tuomosta pitää vittu vastata. Akko on joku tuollainen pitkä juttu ja kaikki. Siellä on pottupaitakki. Kaikkea löytyy, kaikille löytyy jotain. Kaikille, koko perheelle. Olihan siltä sillä 25 euro ollut, niin 26 euro ollut. Tuas tullut, kun silmä vältti. Sieltähän tuli tänne ihan hyvin. Nyt tämä oli jo sitä uudesta pöydästä. Uudesta pöydästä, että silmä vältti, niin pöydät pittu. Tuo on tuo ruotsalainen. Tuota en laita vielä. Tuolle pitää. Tuossa on noita vitun tarjottimia nuo. Tuotakka en laita vielä. Tuo on muuten. Perkelee. Tuo se joku vitun. Tuotakka en laita vielä. Tuo tasapainon laata on kanssa semmonen, mitä ei mene. Siinä on jotta vittu. On katsina jotta vuotetta, mutta aloitko ne nyt siinä? Mun pitää tätä Lisse hankkia sitä tavarataan nyt siihen pöyttä. Nyt jonkun verran on siinä, mutta sitten pitemmän vielä niin. Joo. Nyt pitää käydä kaapassa. Nyt pitää halapahallisen pyörähtää tuon koirille, sitten ottaa naksua ja naksun poikasta. Saksastakin pitäisi koirille ruokkua. Sitä männöä nimittäin naksua, kun kolme koiraa vettä, kun Tanskan dokki vettä kuin sikaa, niin vittu tää männöä naksua. Naksua männöä niin vitusti, että ei jumalauta! Joo, tulin just kotiin tässä ja mitä minun silmäni näkevät täällä lattialla? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä täällä? Ei vittu mitään! Ei vittu mitään koiria! Ei vittu! Kyllä nyt täytyy sanoa, että voi pojat! Ja ketkäs? Hei! Lähettäpä nyt keskustelemaan nyt ihan ensimmäistä. Kuka on levitellyt ruokapussit täällä? Parastellut kaikki? Vessapaperirullat tuolla ja tänne rullia on kannettu tänne. Kuka? Kuka se oli? Mutta katsotaanpa sitten. Yksi pörkki punaista maattu. Aamulla ostin jo aikaisemmin kaksi tuossa. Niin. Kanaa munia. 15 kappaletta. Kartanon palaavia. Sikanaalta jahillia. 400 grammaa. Keltaista jokkaa. Sitten on tumma herkku ruskala. Sitten aikaisemmin ostin sitä kahvia tosi ja sitä presidenttiä näin. Tämmösilläpä sitä. Ja sitten koirille ostin hau naksuja. Mutta tämmösilläpä sitä mennään hettempään. Sitten maanantaina varmaan niin mennään kahtomaan omakotitalloa. Me soitetaan mutta omakotitalloa. Vuokrattavana omakotitalo, se on 20 kilometriä Iisalmesta. Onhan se ihan eri sitten asua omakotitalossa kuin vittu tämmössä kerrostalo. Ja sitä katsotaan sitä enemmän, jos se tullut ajankohtaisesti, että sinne muutetaan. Niin. Mitäs sit? Kyllä. Olen tänään romanttinen. Tänään olen niin romanttinen, että voi.